Onko muita, jotka aloittaa aamu silleen, että katselee Roni Lukkarisen videoita? Voin kertoa, että harvinaisen synkkä aamu. Söpö, söpö. Koirakin pöydällä. Mops. Moro ja tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Se on teidän inhokkihiihtäjä taas täällä. Tänään olisi taas kerran, jälleen kerran, tarkoitus lähteä hiihtokisoihin. Ne on Vuokatissa tällä kertaa, joten ei ole kiire. Ei pitäisi tulla kiire. Te tiedätte jo mun aamurutiinit. Mä syön, pesen hampaat, käyn suihkussa. Joten mä en niitä kuvaa tällä kertaa, vaan mä vien teidät suoraan kisapaikalle ja katsotaan mitä siellä tapahtuu. Mä en itekään tiedä. Mä tiedän vain, että 15 vaparia ja siinä tullaan pitämään vauhtia, koska Tino Tiilikainen on mukana. Vähän pelottaa. Mutta ennen kuin mennään videon pariin, niin tilaappa kanava, sillä kun tulee 1500 tilaajaa täyteen, niin mä värjään puolet hiuksista mustaksi ja puolet blondiksi. Ja et halua mistata sitä. Mutta mä jatkan nyt aamupalan syömistä ja mä otan teidät mukaan taas, kun lähden kisapaikalle. Onko teidänkin koirat pöydällä, kun syötte? Ei kyllä pitäisi olla. Ennen kuin lähdetään kisapaikalle, niin puetaan toi kisapuku päälle. Mä oon kuullut, että tää on toimiva menetelmä. Okei, eli eka seistään tälle. Sitten. Ei tää toimi. Ei toimi. No kokeillaan vielä. Kyllähän tää toimii. Toimihan tää. Joo. Olkaa hyvä vinkistä. Joo, mä rupesin etsiä mun verryttelypukua, että missäköhän se on. Se on viimeksi ollut käytössä viime viikonloppuna kisoissa. Takkeja on vaikka muille jakaa, mut ei löydy IF Minkkenin verryttelypukua, mut sit tuli mieleen, että se on täällä pesukorissa vielä viime viikonlopusta. Heitin sen tänne ja täällä jossain pitäisi olla. Siellähän se on. Nonni, saattaa vähän hielle kyllä haista, mutta eipä se haittaa. 5/5. Nonni, valmis lähtemään kisoihin. Kuten näkyy, matkalla kisapaikalle jo. Tuli vähän kiire tuossa lähtiessäni. Ikkunat on vähän jäässä, niin kuin näkyy. Etsitään parkkipaikkaa ja lähdetään ladulle. Suksien testausta. Ei pitäisi ainakaan suksien määrästä jäädä kiinni. On tää kyllä niin arpapeliä. Suksen testaus yksin. Se on kyllä 0/5. Ei saa kyllä mitään eroja. Tai mä en saa ainakaan. 0/5. Mutta ihan hyviä suksia löytyy. No niin, alkuverkka tehty. Tein aika lyhyen alkuverkan, mutta terävän. Silleen, että tulee aika kova hiki. Nyt olisi 10 minuuttia lähtöön, niin pitää varmaan ruveta sinne päin lähtemään. Jaiks.
153 tulee Väremi talvikisojen yleisönsarjan voittoon. Kyllä, näin juuri. Voittaja Remi Lindholm. Ja sitten onko kakkosena sitten Tino Tiilikainen? Kyllä. Tiukka kisa oli. Palkinnoksi sai leipää, niin ei tuu nälkä kisan jälkeen. Mä en tiedä niinku mistä tässä kamerassa on mikki. Kenen Remi Lindholm. Aika 37.30. Vaino talvikisojen yleisen sarjan kakkonen tänään. Tino Tiilikainen, Vuokatiskiltä 3. Ladulla on käyty tosissaan tiukkaa kamppailua. 3,3 sekuntia on poikien eroa. Emme tiedä mitä tuolla on tapahtunut. Olisi hauska kuulla. 1. Tässä kai mun talvikisojen kolme parasta. Hänen sekä sitten Reijo Alakoski. No niin, elikkäs kotiin asti ollaan päästy. Käännös vielä kisa läpi ihan nopeasti. Lähtijä oli 21, jos muistan oikein. Lähettiin heti 5 hengen porukalla karkuun. Sitten siinä matkan varrella niin irrottiin Tiilikais Tinon kanssa. Ja siitä eteenpäin niin Tino veti kovaa kyytiä koko ajan. Ja sitten kun oli pari sataa metriä jäljellä, niin mä pääsin sitten vähän siitä karkuun. Ja voitin sen kisan sitten. Ja palkinnoksi sai leipää ja sitten sain tommosen joulukortin. Sen voi melkein sanoa vihreäksi joulukortiksi. Se tuli semmoisessa kirjekuoressa, että siitä voi päätellä, että mikä, millainen joulukortti se oli. Mutta hei, tuus tänne niin maistellaan tuota leipää. Makutesti, leivän maku, ei kun makutesti, leivän testaustesti. Mitä vittua? No olisi hyvä, että se leipä olisi. Missä se on? Elikkä otetaan vielä tähän loppuun tämä leivän testaustesti, vai mitä mä sanoin. Unboxataan leipä. Tää on siis palkinnoksi saatu leipä. Unboxataan se nopee. Siinä ulkonäkö. Näyttää muuten vähän tommoselta puulta. Ihan jees. Tommonen, kyllä mä ulkonäkö on ehkä, se on 5/5 ulko. Haisee vähän lihalta tosi. Enkä haise. No, haisee. Tervashampoolla haisee. No vähän. No niin, maistetaan tästä palan sitten. Ihan jees. Maistuu jotenkin vähän lihalle. Ei tarvii varmaan laittaa kinkkua päälle. Ihan jees. Maku oli semmonen 4,5/5. Kyllä varmaan 5/5 olisi, jos olisi jotain leivän päällä, mutta nyt se on kuivaa, niin se on 4,5/5. No mitä tyttöystävä sanoo? Ehkä 3/5. Leivän testaustesti takana ja videokin on loppumaisillaan. Kiitän kun katsoit videon. Muista tilaa kanava. Heti kun tulee 1500 tilaajaa täyteen, niin tulee spessuvideo. Joten tilaa kanava. Ei muuta. Mops. Mops. Tää on oikeesti paha leipää.